Nyt sitten, niin ennen kuin voi aloittaa niiden uusien suomipäällysteiden testaus näihin penkkeihin ja sitten tuohon tuommoiseen rattiin, mikä nyt lojuu vielä toistaiseksi tuossa maassa, niin täytyy hakea postimyynnistä ne vanteet. Ei siis postimyynnistä, vaan tarkoitan postista. Ja tässä sitten, tässä on nämä kaikki nämä jokin rahat. Et hyvästi köyhyys. Ei tarvi enää köyhän paskakuskiluun ja äkkiä piiloon. Hei, kuulitko, sinä et ole nähnyt mitään. Sitä kiinnostaa enempi toi Fleetari oma muskeliauto. Kävi sitä katsomassa sit se. Jatkaa tonne Sampan kotitaloon kohde. Ei sentään oo kiinnostunut tosta rahasalkusta, no onneksi. On se saattaa kyllä jotain nähdä, kun se rahasalkku on pistävästi tossa esillä. Sille ei nyt voi mitään. Tai tää rälläkkä settiin, tää on parempi laittaa. Ei, tää rengaspino on läpinäkyvä. Mä luulen, että tää rengaspino on semmoinen, että sen päälle voi laittaa, että sille ei näköjään olemassa olevaa messiä. Siis sitä semmoista juttua, joka määrittelee sinemuoron ja tässä on vaan se, että läpi voi kyllä kulkea ihan tosta vaan niin sanotut haamurenkaat. Noissaan nyt jää tohon ja toi on. Tää siis oli se tyhjä akku. Noista voi nyt puottaa maan läpi. Mut lähdetään hakemaan niitä, jos ne olisi sinne tullut. Tässä olisi sitten tarkoitus luultavasti videon lopulla en kokeilla sitä, että miten syttyykö se tulipalo, mitenkä tosta noin tuossa kun ai niin, mutta missä helvetissä me nyt nukutaan? No, ajetaan sinne paska-autolle, eiköhän siellä. Kunhan tää nyt joku olisi väsymykseen sitä ennen. On kyllä olemassa semmonen kuolinsyy, että kuolisi jään kohtaukseen. Multa se itse asiassa puuttuu noista kuolisyy, joissa se kuoli sydänkohtaukseen. Ja sit se semmonen se peräjärveläinen mies kuoli vitutukseen. Vaikka se nyt tarvii juuri nyt tulla, koska ei mitään puoltamista. Se on se paskarekka, niin sen pitäisi olla siellä sikamiehen talolla. Tässä alkaa, tää on aika töyssinen tää, näin tää Peräjärven tien välinen tieosuus tässä. Näin. Töyssinen tää kyllä tosiaan on ja kalliosella maastolla kulkee, mutta tää aika suora tää on, että tässä voi päästellä nopeillakin kierroksilla. Vertaa tohon Rykin pohjan tieosuuteen. No niin. Se semmonen tunne, kun on hajomatkaa vielä paljon jäljellä. Siis paskarekalle. Sen pitäis kyllä yhä olla tuo
Noin. Olisi ehkä fiksumpaa vaihtaa tuohon pastarekkaan, niin voisi sitten siinä torppua sitten, jos väsymyspalkki ei nauta hoosiannaa. Ja muuten itse asiassa tässä tänään ihan tosielämässä vetäisi semmoset lyhyet torkut tuossa sängyllä, kun haukotutti. Tänne vaan. On muuten kyllä tosiaan, minä oon ainakin yhden kerran kuollut. Emme tähän jää. Siinä on näköjään mopokin. Jäänyt siihen. Noin. Ai niin, tää on vyössä. Tuolla on noi auton nää penkit. Voidaanhan me nää... Ja kun voidaanhan me tässä nyt nukkua. Tässä vaan. Ai, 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 ai. Onneksi jokkeja lyöttiä meitä täältä. Nyt ei äänenkään pitäisi olla saan kauheen kähee. Jaha, mutta nyt sitten menos. Täytyy röökin vaikaan polttaa. No niin, tässä. Taas sitten ja... Kokohan se olisi auennut. Taas noin kaksi on rumentamassa maisemaa. No niin, parkkeerataan tähän. Turpa vielä siitä auki ja... Noin. Ei oo Teimon kauppa vielä auennu. No, täytyy vaan ootella sitten. Ja se nyt saa jää siihen ainakin hetkeksi. Tehdään nyt sillä, että tallennetaan tässä ja... Katos, sehän on Peräjärven paska kuski ja vitun dorska. Tulee taas vitun paskansa kanssa tänne vitun riehumaan. Mennyt vitun oikeesti sieltä jo hei. Ei tarvi ku ohi tosta kulkee. Mut se reagoi tohon paska-autoon. Täällä on näköjään sakennys sit puhjennu sillä välin ku... Olen ollut tuolla kusella, siis tuo huuskassa. Jokohan se olisi avastusta. No nyt tänne. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Mitähän täältä? Pari röökiä, kiitos. Sitten tota... Ottaisin tästä kolme palopoikaa. Hittäläinen, kun minun pesukoneemme rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kansaset. No niin justi. Oho, siinä taas kyllä minun viimeisetkin. No mitäs hölötät siinä? Ois kannattanut lähteä vessaika ja siihen hölöttää, että on viimeiset puhtaat menossa. Mitäs täältä muuta? No pontikkaa varten voidaan tätä... Pontikka, kun kiljua se siis on. Kiljua varten tosta. Noita noin, niin voidaan itelle omaan käyttöön. Kalja meillä nyt on, ettei sitä tarvi. Jaa, mutta... Ei täällä kyllä näy mitään lähetystä olevan tässä, että... Täytyy kai vaan ootella, että se... Soittaa se Teimo sitten. Taiskohan yhden jäähytin nestekanisteri, kun
jäähytinessä, että kuitenkin kuuluu. Sit ottaisin 3 makkaraa. Sit minä tykkään näistä jauhelihapitsoista. Noniin. Tää nyt niitä siihen minun jalkojani juureen viskele, typerys. No niin, tattista tämänkertaisesta. Nyt se oli vähäpuheinen toi Teemu, kun sille kävi kehnosti tossa. Jaa, siinä yks sentään tuli tohon Suomi-tarvikeen kojuun tuli. No, senhän saa siitä kätevästi otettua. Eipä siinä mitään. Otetaan tästä vaan nää kaikki palopojat ja täytyy sit vaan odotella, että se soittaa se Teemu, että se on tullut se tarvikesetti. Olettaa, ettei ukkosta. Noin. Se on joku... Joku on tajuttomana maassa. Sit vaan lähetä. Kyllähän meillä tässä on tätä ihan tätä löpöä tässä. Mut joo, nytte kotia kohti. Nyt ollaan sit kotosalla ja heitetään ekaks tämä ja sitten tämä tästä, tää jäähytin kannu. Ja tossa jo aikaisemmin sai otettua purkkiin yhden semmosen kuoloruukun, semmosen uuden, jossa voi hukkua, jos liian kännisenä lähtee uimaan. Nyt sitten. Jaha. Puhelin soi. No, se on Teemu tätä kyläkaupalta, terve. Kyläkaupalta. Sulla on täällä paketti odottelemassa. Ainakin tää osoitteeseen tulisi, tää nimi on... No on se oikee osoite. Saajat sä silti isäspoikia olla, että liekö tää joku toi... paketti oottamassa. Jaha. Sähköt on ollut liiankaan maksamatta, no voi pylly. Voidaanhan me tässä nyt tehdä tämmönen hölkkälenkki. Ihan muuten vaan. Täällä on makkaraakin. Tää on tyhjä. No. Se nyt hotspottaa sitä kirjettä. Mm.
Noin, se on maksettu. Harmi, ettei tohon vihreisen postilaatikkoon voi katella. Onko siellä mitään? Tästä hyppäämällä tänne. No nyt ne on taas laitettu päälle, aika nopeeta palvelua. Sitten semmonen, että meillä täytyisi olla näitä palopoikia täällä makuuhuoneessa. Siihen yksi. Sitten tästä toinen. No niin, kokeillaan sitä juttua. Ai, ai, ai. Syttyykö nyt tulipalo? No herää siitä, saatana. Se ei osaa tätä kuulla. Lyssetti sinne on mennyt. Voi perse. Ei auttanut nyt palopojas. Jaa, se näköjään se palo rajautu vaan tohon yhteen huoneeseen sitten. No. Parempi, että ainoastaan tää yksi huone tuhoutu. Se on muuten yksi läntti lattiasta jäi jäljelle. Siinä näkyy ihan toi aaltopelti katto näkyy siinä. Hei hemmetti. Tuli kyllä tappaa ihan saamarin nopeesti. Jalkalistaako siellä näkyy? Ei kyllä palannut nyt mikään puuveturi. Siinä on vähän. Tää näyttäisikään sinne ainakin tämä sauvaurioita ja täällä on ilmeisesti VPK käynyt täällä sammuttamassa, kun muut huoneet on säästy, että niin no sehän oli jotain, että tää palo ihan täysin, tää makuuhuone, sitten keittiö, eteinen ja sitten nää
Näin tää olohuone kärsi mittavia savuvahinkoja, joita pitisi tuulettaa ainakin 5 viikkoa, että kaikki savut ja käryt saatiin menemään pois. Jos on niin, että kun talo palaa, niin jo aika niin kuin lähinnä paeta liekkien keskeltä ja mennä sammuttaa semmosesta paikkaa, missä on niin suurta vaaraa, että kuolee liekkeihin. Niin on näköjään rajautu sen takia sitten niin rajautu tähän, kun minä rupesin tätä sammuttaa. Missä se sänky täällä? Mut minulla on omat keinoni, miten selvittää tää tilanne.